täällä Marketan puistossa pientä lentotreeniä. Hipas tuohon ylimpään tuota kuuseen tuossa takaisinlennossa ja hajotti sitten taas tän Osmon tuota kiinnitysosan. Donelle ei tullut mitään, se meni tuonne nurmikolle, mutta vähän liian läheltä vedään tuosta johonkin se hipas ja saa vielä ilmassa sitä vähän ohjattua, mutta tonne se tipahti. Muutenhan täällä on tosi hieno keli. Paitsi mitä nyt tuossa korkealla loppu akku vissiin, niin tuli, että mätkähti alas, mutta aivan ihmeesti tuli suoraan alaspäin, jäi vielä oikein päin tuohon pellolle. Tämmöistä tää on vähän kovaa vääntämistä.